No niin, eli tervetuloa vaan Effisin syksyn webinaariin. Olen Veronika Broberg ja kanssani täällä on Sonja Koskinen. Ja pahoittelut vielä kutsussa olleesta virheellisestä ajasta. Tämä johtui siitä, että järjestämme tällaista ensimmäistä kertaa paikallisella tasolla ja aikavyöhykkeet aiheuttivat haasteita. Varmistamme, että seuraavalla kerralla kaikki on kunnossa. Lähetämme teille myös tallenteen sekä yhteenvedon tästä webinaarista. Tänään puheenaiheena, miten saada kaiken hyödyn irti web-CRM:stä. Ja tässä näette webinaarin agenda. Webinaarissa käymme lyhyesti läpi, keitä olemme, ja esittelemme teille hiljattain muuttuneen yritysstruktuurimme, joka tukee teitä entistä paremmin jatkossa. Lisäksi kerromme, miksi CRM-järjestelmä on niin tärkeä ja mitä hyötyjä CRM voi tarjota yrityksellenne yleisellä tasolla. Esittelemme tarkemmin, mitä WebCRM sisältää, jotta saatte vielä paremman käsityksen sen tarjoamista mahdollisuuksista. Ehkä löydätte jonkin uuden ominaisuuden, jota ette ole vielä hyödyntäneet. Annamme myös muutamia vinkkejä siitä, miten tehostaa CRM-käyttöänne, ja olemme täällä tukemassa teitä jatkossa, jos tarvitsette apua. Webinaarin lopussa voitte esittää kysymyksiä. No niin, tässä te näette teidän Effesi-tiiminne. Ja tosiaan minä olen Veronika Broberg, teidän Expansion Managerinne. Vastaan kaupallisista asioista, vastaan mielelläni kysymyksiin hinnoista, laskuista, sopimuksista ja niin edelleen. Ja tässä välissä Sonja voisi esittää itsensä. Hei vaan kaikille. Mä olen tosiaan Koskisen Sonja täältä WebCRM Effisin tiimistä ja olen teidän Customer Success Manageri ja yhdessä Veronikan kanssa pidetään sitten huolta teistä asiakkaina. Minun rooliin kuuluu tai työtehtäviin kuuluu se, että saatte kaiken ilon irti järjestelmästä. Opitte, miten käytetään järjestelmää ja miten saatte optimoitua käyttöä teidän tarpeiden mukaan. Joo, kiitos Sonja. Ja lisäksi tukenanne on Professional Service Team. Meillä on konsultit valmiina auttamaan, jos tarvitsette räätälöityjä palveluja. He voivat auttaa teitä syvällisemmillä osa-alueilla. Sitten vaan seuraavaan. Joo, ja sitten tässä vielä tietoa asiakaspalvelustamme, joka auttaa teitä teknisissä asioissa. Tavoitatte heidät nopeasti chatin tai sähköpostin kautta. Ja sitten haluamme myös muistuttaa Knowledge Base-tietopankistamme, josta löydätte paljon hyödyllisiä artikkeleita ja vinkkejä WebCRM-käyttöön. Toisin sanoen olemme nykyään suurempi tiimi, jossa useampi henkilö on valmis tukemaan teitä omilla asiantuntija-alueillamme. Joo. Eli kertaamme vielä vähän, mitä hyötyjä CRM-järjestelmä voi tarjota. CRM-järjestelmän hyödyt ovat moninaiset ja WebCRM tuo mukanaan useita etuja, kuten yhdenmukaisen ja kokonaisvaltaisen näkemyksen tiedoistasi, parempaa ymmärrystä asiakkaistasi, asiakkaiden pysyvyyden ja uskollisuuden parantamista, sisäisen yhteistyön tehostamista, sekä laadukkaampien liidien houkuttelemista ja muuntamista, myynnin kasvattamista, raporttien laatimista päätöksenteon tueksi, tehokkuuden parantamista automaatioiden avulla, yrityksesi skaalautuvuuden kasvattamista. Tässä on yleiskuva siitä, mitä CRM voisi tarjoa yrityksille. Ja sitten vähän tämän päivän CRM-tilanteesta. Nykyään tutkimukset osoittavat, että lähes kaikilla yrityksillä on jonkinlainen CRM-järjestelmä tukemassa heidän liiketoimintaansa. 91% yrityksistä, joilla on yli 10 henkilöä palkattuna, hyödyntää CRM-järjestelmää, joka auttaa pitämään tiedot yhdessä paikassa, hallitsemaan liidejä, seuraamaan myyntiä, parantamaan asiakassuhteita, lisäämään sisäistä yhteistyötä sekä tehostamaan liiketoiminnan kokonaisvaltaista tehokkuutta.
Joo, sitten vähän asiakkaan elinkaaren hallinnasta. Eli CRM auttaa hallitsemaan asiakkaan elinkaarta 3 vaiheessa. Eli hanki, osallistuta, säilytä. Hanki, eli acquire, kerää liidejä ja seuraa myyntiputkea tehokkaasti CRM:n avulla. Integraatiot ja automaatiot varmistavat, että liidit ohjautuvat suoraan CRM:ään ja näin liidien priorisointi helpottuu. Osallistuta, engage, hallitse asiakasviestintää ja vuorovaikutusta. CRM mahdollistaa kaikkien yhteydenottojen tallentamisen ja automaatioiden hyödyntämisen, mikä auttaa sitouttamaan asiakkaita oikeaan aikaan personoidulla sisällöllä. Ja sitten vielä säilytä, eli retain. Asiakkaiden säilyttäminen on yksi tärkeimmistä CRM-tarjoamista eduista. CRM:n avulla voit seurata asiakkaiden aktiviteetteja, tunnistaa riskiasiakkaat ja varmistaa, että tärkeimmät asiakkaat saavat erityishuomiota. Tosiaan tässä oli lyhyt katsaus CRM-järjestelmän hyötyihin yleisellä tasolla. Ja seuraavaksi annan puheenvuoron Sonjalle, joka kertoo lisää WebCRM:stä ja sen tarjoamista eduista tarkemmin. Yes. Elikkä näihin toimintoihin, mitä on täällä järjestelmässä, tutustaan niihin vähän tarkemmin. Tämä on varmaan tuttu näkymä monelle. Eli meillä on täällä meidän nämä entiteetit, mitkä toiminnat meillä on. Tämä on kuvankaappaus meidän testijärjestelmässä, missä meillä on organisaatiot käytössä, eli yritysasiakkaat, asiakkuudet, millä nimellä sitten halutaan nimetä ne. Voi olla ihan räätälöityjä nekin. Tänne saadaan kerättyä tarvittavia tietoja asiakkaista, yhteyshenkilöitä, osoitetietoja, minkä sortin asiakkaita on, onko yhteistyökumppania, muuta tärkeitä tietoja. Nämäkin on aina nämä tietokentät räätälöitävissä. Aktiviteettien alla löydetään sitten toimintoja, aktiviteettien muistutuksia, mitä halutaan tehdä, että hyödynnetään ja parantaa sitä omaa tekemistä ja lähinnä muistetaan. Muista soittaa tälle seuraa tätä toimintoa, onko tarjous kiinnostava, pitääkö asiakkaalle lähettää sähköpostia, kysellä kuulumisia, mikä sitten voi olla. Meillä on myös myyntimahdollisuudet, eli nämä opportunities täällä, ja tästä tämä kuva nyt sitten on. Ja täällä pystytään seurata myyntiputkea. Täällä on myös tämä Kanban view, mikä on näkymässä, on myös listanäkymää, jossa voidaan helposti seurata, missä vaiheessa meidän myynti liikkuu. Myyntimahdollisuuksien takana voi myös lähettää nämä tarjoukset WebCRM:stä suoraan, ja silloin saadaan myös esimerkiksi tuotteita lisättyä näille tarjouksille, ja tarjoukset myös PDF lähetettyä suoraan WebCRM:stä, eli kaikki voidaan hallinnoida tästä samasta järjestelmästä. Voidaan tosiaan lähettää sähköposti asiakkaalle valmiilla mallipohjalla, jossa saadaan sitten säästettyä aikaa ja sitten PDF-nä vielä se itse tarjous liitettynä tähän sähköpostiin ja kaikki WebCRM:n kautta, eli jos sitten itse jää vaikka sairaslomalle tai ei pysty olla paikalla, niin kollegat voi sitten käydä kurkkaa tilanteen. Meillä on myös multiple pipeline, eli jos on sitten esimerkiksi useampia myyntiputkia, myyntimahdollisuuksia, mitä halutaan seurata, eli eri tasoisia, vaikka kevyt myynti ja sitten isompia projekteja, niin näilläkin voi olla eri tiedot, mitä halutaan kerätä ja mikä on tärkeää ja relevanttia, ne voi sitten niiden kanssa pelata. Tilaukset, eli orders, löytyy myös järjestelmästä, eli kun myyntimahdollisuus, tarjous on voitettu ja siitä on tullut kauppa, myyntitilas, millä tittelillä meneekään, niin saadaan niitäkin sitten seurattua täällä järjestelmässä. Ja näistäkin saa luotua valmiit mallipohjat, sopimuspohjat suoraan järjestelmään ja hallittua niitä sieltä sitten. Järjestelmässä on myös mahdollisuus olla tämä support-moduuli, eli asiakaspalvelumoduuli, tai support-moduuli, eli sekin on sitten lisätoimintona mahdollista saada. Eli saa kaikki nämä asiakaskysymykset, palautteet saa sitten saman järjestelmän ja suoraan kytkettyä asiakkaille tämän kautta. Ja kalenteri myös saa kytkettyä Outlookiin, sitäkin voi hyödyntää, eli semmoisenkin saa sitten hyödynnettyä täällä. Noin.
Sittenhän meillä on myös tämä meidän uusi näkymä, ja etusivu. Jokaisen entiteetin saa muutettua uuteen näkymään, ja mä toivon, että mahdollisimman moni on siirtynyt tähän uuteen näkymään ja ottanut sen käyttöön, koska siellä me tehdään niitä kehitystöitä ja siellä kehittyy ja vähän enemmän mahdollisuuksia siihen räätälöityyn ulkonäköön. Eli siellä järjestelmän yläsivussa on kokeile uutta asettelua, jota voi kokeilla ja voi sitten palata, jos on semmoinen olo, että ei ihan vielä uskalla muuttaa, mutta pikkuhiljaa jo kannattaa siirtyä siihen uuteen. Ei ole vielä takarajaa, milloin täytyisi siirtyä uuteen näkymään, mutta huomiona tosiaan vaan, että kehitetään sitä uutta näkymää, eikä sitä vanhaa enää, että tämmöinen kehityspuoli siinä. Tämä uusi etusivu on myös käytössä, mikä näkyy tässä kuvassa. Periaatteessa kaikki tieto, mitä on järjestelmässä, niin saa visuaaliseksi, graafiksi tähän etusivulle. Voi olla esimerkiksi, mitä tilauksia on kuukauden aikana ollut, uudet asiakkaat listattuna, kuinka paljon voittoa ollaan tehty, kuinka paljon myyntimahdollisuuksia meillä on järjestelmässä sisällä, mitä ennusteita meillä on näiden myyntimahdollisuuksien perusteella. Onko tuotteittaankin voidaan myös saada sitten raporttia, eli ihan mitä tietoja siellä järjestelmässä on, niin sen perusteella saadaan tietoa irti. Meillä on myös nämä meidän, meillä on nämä meidän lomakkeet täällä. Nekin on käytössä ihan ilman lisäkuluja, löytyy tuolta järjestelmästä. Voi helposti rakentaa eri sivustoja, joihin voi rakentaa näitä yhteydenottoja, kiinnostusta, asiakaspalvelua, eli ihan oman maun mukaan sitten. Ja nämä tiedot myös sitten saadaan suoraan tuonne järjestelmän asiakaskortin taakse. Sitten mikä meistä on aika makea toiminta, meillä on toi automaatiot, joihin palaan vielä tarkemmin, mutta kun tämän liittää automaatioon, esimerkiksi, että joku on ilmoittautunut johonkin tapahtumaan tai on ilmoittanut kiinnostuksensa tai täyttänyt tämän lomakkeen, niin voi sitten vastuumyyjälle tulla ilmoitus tästä näin sähköpostiin esimerkiksi, niin tämmöisiä toimintoja saadaan rakennettua myös. Sitten meillä on vähän tarkempi kuva tästä meidän asiakaspalvelusta, eli tämäkin toimii lisämoduulina sitten, ja yhteydenoton voi sitten tehdä joko sähköpostitse, eli kytkeä vaikka info tai support@webcrm.fi osoitteen kytkee tähän supporttiin ja saa sitä kautta yhteydenotot tänne järjestelmään suoraan, tiedetään kuka yhteyshenkilöistä tai mistä yrityksestä on ollut yhteyksissä. Ja voidaan sitten selvittää ja saadaan kaikki tieto saman järjestelmän ja saman tiedon taakse. Ja myös lomakkeita voi rakentaa lomakkeita kotisivuille, yhteydenottolomakkeita, jonka avulla sitten saa nämä tiedot vaikka tänne tosiaan supporttiin sitten. Noin. Sitten, miten halutaan tehostaa meidän CRM:n käyttöä. Vähän miten ylläpitää tietoja web-CRM:ssä, miten tehostaa toimintoja, mitä uusia toiminnallisuuksia meillä on tullut tässä viime aikoina. Ja tietojen ylläpito. Niin suositellaan aina tietenkin, että pidetään tiedot ajan kohdalla, että käydään läpi, siivotaan, jos on paljon vanhaa tietoa. Tällöin meillä on myös parempi ymmärrys meidän asiakkaista, mitä siellä tapahtuu, sekä helpottaa sitä päivittäistä työtä. Ja sitten me tullaankin jo meidän uuteen toiminnallisuuteen meidän Outlook-pluginiin. Eli tällä pystyy yhdistämään Outlookin ja WebCRM:n. Ja mulla on tässä video, miten tehdään. Tämä on nyt englanniksi, että jos voidaan sitten palata tähän kysymysten kerran, jos tulee myöhemmin. Ja toivotaan, että äänet toimii, mutta mä laitan tämän tästä näin pyörimään, niin pääsette tutustumaan meidän uuteen Outlook-add-iniin. In this video, I will demonstrate how the Web CRM add-in for Outlook works. Currently, we have an email from a customer. After installing the Web CRM add-in, you can find it in the top right corner, along with other add-ins. By clicking on it, a sidebar opens where you can pin it for constant visibility. At present, the system identifies the correct organization from the domain in the email address.
If the person was already in the system, their information would also appear here. We can see activities linked to this organization, opportunities, deliveries, and support cases. Web CRM can be opened directly from here. Clicking on this link loads up Web CRM, where you can see the activity right away. Similarly, you can access opportunities by clicking on the respective link. The organization can also be opened directly from here, showing an overview of the organization's activities. If you wish to add this contact person to the company in the CRM system, click on Create Person. This will automatically link it to the correct conversation, fetch the first and last names from the email address, along with the email address itself. You can add a secondary email or direct phone number and mobile phone. To save this, simply copy and paste the information into the relevant fields and click on Save. Now that the company and contact person are saved in the system, you can also save the email. For example, if the email contains an order confirmation or important information that needs to be saved in the CRM system, simply press Save, and it will be stored in Web CRM. Any attached documents will also be saved in Web CRM. You can also create an activity directly from here on Opportunity and Delivery. For example, if you need to call the customer next week, you can create a reminder for the 21st at 9 o'clock. You can specify the action, for example, call Christopher. Once you save this, the activity is created in the system with the correct contact person attached to it. Noin, toivottavasti ääni kuului ja saitte käsityksen siitä, miten toimii. Eli periaatteessa kun sitten asiakkaalta tulee sähköpostia tai vaikka vahvistus, että tehdään tämä tilaus, niin tämän Outlook-adin avulla voidaan muutamalla klikkauksella sitten lisätä tämä tieto tuonne järjestelmään, että tämä on ok ja päästään sitten tällä nopeuttamaan ja tehostamaan meidän tekemistä. Noin. Eli miten tämä sitten voi auttaa teitä käytössä? Tämä auttaa käyttäjät tunnistamaan ja tuomaan relevanttia tietoa Outlookista Web CRM:ään. Tämä lyhentää myös, noin saadaan tiedot tämän näkyviin teille. Tämä lyhentää ja tehostaa noita työprosesseja, kun voi luoda kontakteja, myyntimahdollisuuksia, aktiviteetteja suoraan Outlookista. Ja tosiaan sitten helppo yhdistää tämä tieto, että kaikki pääsee sitten tiedon perälle, ettei vaan ole siinä omassa henkilökohtaisessa sähköpostissa nämä tiedot. Sitten meillä on automaatiot, joka mainittiin tuolla aiemmin lomakkeiden yhteydessä. Tämä on myös tämmöinen hieno toiminto, mikä ollaan rakennettu tänne, eli voidaan automatisoida prosesseja täällä järjestelmässä. Eli jos on monia toistuvia prosesseja, monotonisia, niin ne voidaan automatisoida täällä järjestelmässä. Samalla nämä automatisoinnit vähentää virheitä ja tuo tehokkuutta ja myös sitten samalla vapauttaa sitten aikaa siihen todelliseen tärkeäseen tekemiseen. Automaatioita, niitä voidaan rakentaa ihan omien tarpeiden mukaan, mitä keksiikään. Et ei ole rajoitusta siitä, että kuinka monta automaatio on käytössä, eli niitä voi sitten aina rakentaa mitä keksiä tarpeiden mukaan. Eli jos me haluaa tämän automaation käyttöönsä ja sitten keksii muutamia vähemmän tai enemmän työläitä prosesseja, mitkä saattaa unohtua tai helpottaa sitä tekemistä, niin aina voi sitten rakentaa lisää näitä tarpeiden tullen. Esimerkkejä, miten automaatioita voi käyttää, on monia, mutta muutama on esimerkiksi, jos tarjous muuttuu tilaukseksi ja halutaan päivittää asiakaskortilla tieto prospektiksi asiakkaaksi, niin se myyntimahdollisuuden taso muuttuu myyntimahdollisuudesta tilaukseksi, niin se tekee samalla sen, että se vaihtuu se asiakkaan status. Ja näitä myös voi olla myös, että jos luodaan uusi kontakti, niin sillä samalla luodaan asiakkaalle aktiviteetti, eli muistetaan olla yhteyksissä tähän kontaktiin. Tai voi luoda, että jos tähän myyntimahdollisuuteen ei olla palattu
X aikaan, niin siitä lähtee myyjälle tai vastuuhenkilölle muistutus. Se voi olla yksi, tai voidaan lähettää joku automaattiviesti asiakkaalle jossain kohtaa, jos on joku, mikä triggeröi. Eli voi esimerkiksi olla myös tietoja, jotka on useampi kenttä, mihin täytetään sama tieto, niin voidaan sitten kopioida se sitten siihen toiseen kenttään näiden automaatioiden avulla. Eli periaatteessa mielikuvitus ja ehkä vähän ITkin on siinä rajana, mutta ne tiedot, mitä käytetään tai on järjestelmässä ja pitää olla joku konkreettinen asia, mikä sitten triggeröi sen ja semmoinen looginen tapahtuma, niin että järjestelmä osaa ymmärtää, että milloin pitää tehdä, mitä ne pystyy rakentamaan. Muita esimerkkejä on esimerkiksi, jos tarjouspäivä umpeutuu ja tämä tieto on järjestelmässä ja tarjouksen ei olla palattu kuukauden sisään, niin siirretään tämän tilan myyntiputkessa johonkin ei-päätökseen tullut statukseen esimerkiksi, ja sitten nämä voidaan sitten käydä läpi myöhemmin tarvittaessa ja palata näihin. Miten esimerkiksi, jos asiakkaan sopimus uusiutuu, niin esimerkiksi voisiko muistuttaa siitä? Kyllä, jos se tieto on web-CRM:ssä, että se sopimus päättyy tai tämä on sopimuskausi, niin pystyy rakentamaan sitten muistutuksen, että jos irtisanomisaika on 30 päivää, niin 60 päivää ennen irtisanomisaikaa tulee ilmoitus vastuuhenkilölle, että kysy, mikä on tilanne. Niin tämmöisiä pystyy rakentamaan. Muistutuksia ja mitä pitää tehdä, on paljon eri vaihtoehtoja. Mutta sitten, mitenkä tästä sitten eteenpäin? Me suositellaan, että käytte läpi teidän järjestelmää. Mitä siellä on, onko tiedot ajan tasalla, ollaanko uudessa näkymässä, onko meillä moduulit käytössä, mitä me halutaan käyttää, voidaanko hyödyntää jotain, saadaanko yhdistettyä järjestelmiä tai tietoja, Exceleitä mahdollisesti sitten tänne järjestelmään. Meillähän on ne massatiedotkin, mitä voi hyödyntää sitten, jos on joku Excel ja halutaan se järjestelmään. Ja jos tarvitsette apua, niin meihin saa aina olla yhteyksissä, autetaan ilomielin. Ja sitten me halutaan tietenkin, että te saatte kaiken mahdollisen irti meidän järjestelmästä, että saatte ilon irti siitä. Joo. Se on tässä kohtaa. Et esimerkiksi jos tämä uusi näkymä on kiinnostanut pitkään, mutta ei ole oikein uskaltanut lähteä siihen vielä, niin sitten voi Sonjaan olla yhteydessä ja sopia vaikka yhteinen aika, missä te vähän käytte läpi yhdessä nuo vaiheet, että se menee sitten sujuvasti. Jep. Ja kysymyksiä ehkä on tullut. Me voidaan ehkä tiivistää nyt ja sitten ottaa kysymyksiä. Tai jos on kysymyksiä, niin laittakaa chatti laulamaan, niin käydään läpi niitä, vastaillaan niitä. Mutta tässä sitten kun webinaari on loppu, niin huomisen aikana saatte sitten kyselyn webinaarista, oliko hyödyllinen, onko toiveita tuleville aiheille, jotain mihin halutaan tutustua enemmän. Ja yhteenveto, samalla saatte myös linkit meidän kevään webinaareihin. Ne on ollut enemmän sit yksityiskohtaisia, on ollut automaatioista on ollut ja on ollut näistä lomakkeista ja uudesta näkymästä vähän ja sitten etusivusta, niin näihin saatte linkit myös. Ja ne on ollut englanniksi ne webinaarit, mutta sieltä saa hyviä vinkkejä sitten tuohon käyttöön. Ja myös tietenkin yhteystiedot meihin, kehen olla yhteyksissä, tulee myös siinä yhteenvedossa. Mutta tosiaan, jos tulee nyt jotain kysymyksiä mieleen, niin voi siihen chattiin sen kysymyksen laittaa, niin mielellämme vastaamme siihen. Tässä vaiheessa, jos odotellaan vielä muutama minuutti, että jos tulee kysely, niin kerrotaanko myös siitä, että oli se alennuskampanja tällä hetkellä? Totta kai, hyvä, senhän mä unohdinkin jo. Eli meillä on nyt kampanja näihin, että kaikista
konsulttitunneista, eli ei semmoista toistuvaa, vaan näistä konsulttitunneista tai avusta, niin saa -10%. Saa sitten, kun näitä konsulttitunteja ostaa. Niin semmoinen tarjous tähän ollaan liitetty kylkeen tähän webinaariin. Ollaanko sitten valmiita tässä vaiheessa? Jos ei tule kysymyksiä, niin toivotaan sitten, että yhteydenottoja kumminkin tulee ja palautetta webinaarista, niin jatketaan siitä sitten. Joo. Nyt näyttäisi olevan kysymys. Katsotaan, saadaan se tähän näin. Miten uusi näkymä otetaan käyttöön? Nyt mulla ei valitettavasti ole, mulla ei taida olla vanhaa pieni hetki, niin mä avaan täältä näytön. Tai tuolta etsin, mistä näkyy. Mulla ei valitettavasti taida olla vanhaa testiympäristöä, mutta mä näytän täältä. Noin. Eli täällä ollaan nyt meidän testijärjestelmässä, toivottavasti näkyy sinne. Eli täällä etusivulla ja näiden organisaatioiden ja kaikkien moduulien takana löytyy sitten tämmöinen vaihda uuteen näkymään, change to new layout, löytyy nappi täältä ylälaidasta. Ja sitten samalla jos tulee, eli täällä jos me mennään yritykseen taakse, niin täältä löytyy sitten se nappi löytyy ja voi valita, että siirry uuteen näkymään, ja jos tulee tarve siirtyä takaisin, niin täältä toimenpiteistä löytyy sitten nappi myös, että palaa vanhaan näkymään. Sieltä löytyy. Voidaan laittaa kuvankaappaukset myös, tai luulen, että saadaan ohjeet lähetettyä teille, miten se tehdään. Kyllä. Eli nyt näyttää siltä, että tässä oli kaikki kysymykset. Eli kiitämme teitä kaikki, että osallistuitte tähän webinaariin. Ja toivottavasti nähdään pian. Kiitos.